Tervetuloa Teitoksuen pariin, jossa jälleen käsittelemme kotimaisia kansanuskomuksia. Tällä kertaa keskitymme Lapin noitiin tai noitiin. Aihetta tutkiessa meille oli suureksi avuksi Karoliina Kouvolan Pohjolan noituus, jota voimme varauksetta suositella kaikille skandinaavisesta magiasta tai taikuudesta kiinnostuneille katsojille. Ennen kuin aloitamme, niin on hyvä hetki tukea pientä ja toivottavasti kasvaa kanavaamme. Jos siis haluat osallistua tämän kanavan nousuun, niin paina peukkua tykkäyksen merkiksi, tilaa kanava, ja jos olet painanut jo peukkua, olet jo tilaaja, niin laita notifikaatiot päälle, niin et missaa mitään meidän tulevista jaksoistamme. Mutta nyt mennäänpä Lapin noitien pariin. Pohjoisissa elävistä ihmisistä uskottiin, että heillä oli taito harjoittaa taikuutta. Tarinaperinteen mukaan Lapista saatiin myyttistä tietoa ja siellä ihminen saattoi oppia noidaksi tai noaidiksi. Kansantarujen mukaan jotkut suomalaiset kävivätkin lapinnoitien opissa. Mahtavasta suomalaisvelhosta saatettiin sanoa, että hän on käynyt lappalaisen opissa tai on lappalaista sukua. Toisaalta kehnosta loitsijasta sanottiin, että ei ole Lapin lajia ollenkaan. Sana noadi löytyy kaikista saamelaiskielistä. Löytyy se myös joistakin suomalaisukrilaisista kielistäkin, kuten Suomesta, sen varsin hyvin tunnetussa muodossa noita, tai Virosta muodossa noid. Kantasana noita lieneekin suomalaisukrilaista juurta. Suomessa lapinnoitiin suhtauduttiin pelolla sekä kunnioituksella, ja heistä kerrottiinkin monenlaisia tarinoita. Kun vaikkapa heinänteossa tuuli nostatti heinää pohjoiseen päin, tiedettiin sanoa, että siellä oli varmasti Lapin noita heinää varastamassa. Heinää vievää tuulenpuhuria saatettiin jopa heittää tai iskeä puukolla. Tiedettiinpä joskus jopa osuman saaneen puhurin vaikeroivan lapsen tavoin, kunnes se sitten lopulta tyyntyi. Lapin noitien tiedettiin myös muuttuvan linnun kaltaisiksi ja kokoavan metsistä lintuparvia viedäkseen ne Lappiin. Tällöin ne esiintyivät parveja suuremman linnun koossa. Tällaiseen ei pystynyt tavallinen lyijy eikä luoti, vaan aseenpiippu oli käsiteltävä hopealla ennen ampumista. Kalevalassa Lapin laulajat ja tieteet lauloivat Lapin runoja, hiiden virttä vinguttivat. Lapin noitien aseina olivat kalevalaisissa runoissa ja muissakin kertomuksissa noidan nuolet. Sellainen saattoi iskeä vaikkapa metsäretkellä. Noidan nuoli oli varsin kinkkinen, sillä se ei näkynyt ulospäin, mutta aiheutti tuskaisen kivun. Rummut sekä noadi olivat tärkeässä osassa saamelaisten hengellisessä kulttuurissa jo rauta-aikana. Noadin tehtävä oli parantaa, torjua pahaa, selvittää jumalien tahto sekä välittää tietoa eri maailmoista. He pystyivät myös matkustamaan niiden välillä. Näissä auttoivat pyhät, kaksipohjaiset järvet, jotka toimivat kulkureitteinä maailmojen välissä. Näistä järvistä puhumme tarkemmin hetken kuluttua. Noadit myös varmistivat elämän jatkumisen takaamalla metsästysonnen ja porojen hyvinvoinnin. Heidän tiedettiin myös toisenaan työskentelevän yhdessä yhteisöjen tavoitteiden hyväksi. Yleisesti uskottiin, että noiden oppi periytyi usein vanhemmilta. Jos lapsi sai nuorena sairauskohtauksia, olivat ne merkki maagisista kyvyistä, siis noidan lahjoista. Yleisesti ottaen noidalta edellytettiin hyvää ja kestävää terveyttä. Kun noadi vanheni ja menetti hampaitaan, oli se varma merkki vähenevistä taikavoimista. Ruotsin saamelainen pappi Lars Lestadius, jonka mukaan on muuten nimetty herätysliike Lestadiolaisuus, uskoi, että parantaakseen elimistönsä suoritustasoa sekä nostaakseen mielikuvitusvoimaa, lapinnoidat käyttivät seremonioissa joitakin salaista, narkoottisesti vaikuttavaa ainetta ennen toimituksen alkua. Lestadius tiesi noitien myös paastoavan aina ennen maagisen seremonian aloittamista. Inarista onkin tallennettu perimätieto, jonka mukaan noidat söivät seitsemänpilkkuisia kärpässieniä, jotka ovat myös muualla samanismissa usein käytetty apuväline. Noita taas oli lähes aina miespuolinen. Maininnat naispuolisista noidista ovat harvinaisia ja joskus pahansuopia, kuten seuraava esimerkki Inarista osoittaa. Inarin porolappalaiset tiesivät myös niin sanotuista rumpuakoista,
Nämä söivät kärpässieniä ennen kuin ryhtyivät käyttämään noitarumpua. Rumpuakat olivat pahansuopia, lähettivät pahanpanoja ihmisten kimppuun ja surmasivatkin näitä joko omasta aloitteestaan tai muiden pyynnöstä, pitäen taaloja lähetteinään. Noita ei voinut kastaa rumpuakkaa eikä tämä häntä. Noita hoiti uskonnollisia menoja, rumpuakka syntisenä ei siihen kelvannut. Rummuista puheen ollen, noidan tärkein työkalu oli noitarumpu eli kannus. Sen merkeistä noita ennusti tulevaa. Rummun avulla noita osi vaipua transsiin, joka tunnetaan myös loveen lankeamisena. Lovi taas on suomalaisen mytologian mukaan yliluonnollinen paikka tai olotila. Se saattoi olla veden tai maanalainen tuonela tai aukko vanajalan tai todellisuuden välillä. On mahdollista, että se sijaitsi järven alla, esimerkiksi järven pohjassa olevan painauman takana olevassa toissa järvessä, kuten Saivo Vainajala. Saivon todellinen merkitys on jäänyt historian ja uskomusten hämärän peittoon. Termi saiva tunnetaan kyllä kaikkialla saamelaisalueella, mutta sen merkitys vaihtelee kieliryhmien mukaan. Kuolansaamelaisilla se merkitsee ilmansuuntaa, etelää tai lounasta. Läntisillä alueilla se puolestaan on liittynyt tiettyihin tuntureihin, kun Suomen Lapissa se on viitannut kaksipohjaiseksi kuviteltuihin järviin, joita tuonpuoleiset olennot ovat asuttaneet. Tällaiset järjet olivat usein kirkasvetisiä lähdejärviä, joiden pohjassa saattoi olla järvien väliseksi aukoksi tulkittu lähteen silmä. Noadia hänen lovimatkallaan auttoivat jumalat tai muut maailmankaikkeuden tärkeät henkiolennot, jotka olivat kuvattu rumpujen kalvoille. Rummuista oli muutakin hyötyä, sillä ne toimivat myös matka-alttareina. Eri tilanteet taas vaativat erilaisia rumpuja. Esimerkiksi ennustaminen ja vahingon tuottaminen vaativat omanlaisensa rummut. On tulkittu, että niistä syntyvän äänen on uskottu olevan henkien puhetta. Rumpujen rituaalisessa käytössä messingistä, luusta tai sarvesta valmistettu arpa näytteli tärkeää roolia. Se laitettiin rumpukalvolle ja sen liikkeitä kuvasta toiselle Noadi tulkitsi toisesta maailmasta saatuna viestinä. 1600-luvun Saamenmaalla puhdasoppisuus synnytti voimakasta kuohuntaa virkamiehistön keskuudessa. Tämä johti lopulta rituaaliesineiden hävittämiseen. Luterilaisen uskon tunnustaminen muuttui Ruotsin valtakunnassa pakolliseksi vuonna 1686. Tavoite oli karsia kaikki ei-luterilaiset ainekset, piirteet ja ominaisuudet sekä yhdistää valtakunnan kulttuuria. Saamelaisia määrättiin luovuttamaan virkavallalle kaikki rituaaliesineensä, kuten rummut. Tämä tapahtui kuolemanrangaistuksen uhalla. Kun rumpuja niiden suuresta koosta johtuen ei kyetty kuljettamaan pois, niitä poltettiin suurissa erissä. Kirjallisten lähteiden perusteella Lars Nilsson on ainoa rummun käytöstä kuolemantuomion saanut saamelainen Ruotsin ja Suomen alueella. Hän kyllä luovutti rumpunsa viranomaiselle, mutta kertoi samalla, että oli käyttänyt sitä tuodakseen kuolenpoikansa takaisin tuonpuoleisesta. Hänestä tehtiinkin varoittava esimerkki ja hänet poltettiin kolmen idolin kuvan ja saamelaisten hengellisyysvälineiden kanssa. 1700-luvulle tultaessa paine saamelaisten kristillistämiseen vain kasvoi entisestään. Norjassa papit tajusivat, että useat viime vuosisadan puolella takavarikoiduista rummuista olivat jäljitelmiä tai muuten vain epäaitoja. Ne oli luovutettu, jotta viranomaisilla olisi jotain poltettavaa. Samalla säilytettiin kulttuurille ja henkisyydelle arvokkaat, alkuperäiset rummut. Ne olivat piilossa viranomaisilta. Samaan aikaan kiellettiin joiku ja seidalla käynnit. Ruotsin valtakunnassa alettiin kirjata ylös saamelaisten hengellisyyteen liittyviä piirteitä 1750-luvulla. Nykypäiviin asti säilyneet perinteet osoittavat, että uskomukset ovat vahvoja ja elinvoimaisia yhteisöjen elämässä. Tarinat ja tavat ovat siirtyneet halki vuosisatojen sukupolvelta toiselle, tarvittaessa piilossa viranomaisten valvovan silmän alta. Olivatko nämä tiedot Noadista tai Lapinnoidista sinulle tuttuja? Jätä ajatuksesi ja kommenttisi videon alla olevaan kommenttikenttään, jossa voimme jatkaa keskustelua. Kerro myös, mikäli aiheet suomalaisesta kansanperinteestä kiinnostavat sinua myös jatkossa. Tämä on ollut Teitook Suomi,
Kiitoksia sinulle siitä, että olit mukana jakson loppuun asti. Nyt, jos haluat tukea pientä kanavaamme, niin voit vielä painaa peukkua tykkäyksen merkiksi, tilata kanavan, ja jos olet nämä tehnyt, niin muista laittaa notifikaatiot päälle, jotta et missaa mitään meidän tulevista jaksoista. Nähdään ensi jakson parissa.